Lingshot Proofreader for EU Language on suomen kielen kielentarkistin, jonka tarkoituksena on helpottaa EU-aiheisia tekstejä kirjoittavien ja kääntävien työtä ja parantaa tällaisten tekstien laatua. EU-tarkistin toimii Microsoft Word-ohjelmassa samalla tavalla kuin Microsoft Wordin omat kielentarkistusohjelmat ja asentuu Wordin oikeinkirjoitustyökalujen rinnalle. Ohjelmalla voit tarkistaa jo valmiin tekstin, tai voit tarkistaa tekstiä samalla, kun kirjoitat sitä. Ensin korjaamme EU-termejä sisältävää tekstiä samalla, kun kirjoitamme sitä. Tarkistin merkitsee suoraan kirjoitettuun tekstiin mahdolliset oikeinkirjoitusvirheet punaisella aaltoviivalla. Voit tarkistaa korjausehdotuksen seuraavalla tavalla. Napsauta punaisella alleviivattua sanaa hiiren kakkospainikkeella ja lue mahdollinen korjausehdotus. Valitse oikea korjausehdotus. Tarkistin merkitsee kirjoitettuun tekstiin tyyli- ja kielioppivirheitä sisältävät ilmaisut vihreällä aaltoviivalla. Napsauta vihreällä alleviivattua sanaa tai lausetta hiiren kakkospainikkeella ja lue selitys ja mahdolliset korjausehdotukset. Valmiin tekstin tarkistaminen tapahtuu seuraavasti. Valitse työkalut, kieli ja sun tarkistus. Vaihtoehtoisesti voit painaa F7 pikanäppäintä. Ohjelma alkaa tämän jälkeen tarkistaa tekstiä. Kun tarkistin löytää tekstistä sanan tai ilmaisun, joka on mahdollisesti virheellinen, näyttöön avautuu valintaikkuna. Muokkausruudussa näkyy ilmaisu, josta tarkistin on löytänyt jotakin huomautettavaa. Muokkausruudun alapuolella olevassa ruudussa näkyvät selitys ja mahdollinen korjausehdotus. Voit tehdä haluamasi muutokset virkkeeseen suoraan valintaikkunan muokkausruudussa seuraavasti. Korjaa sana tai ilmaus. Valitse muuta. Tarkistin hyväksyy muutoksen ja tekee korjauksen tekstiin. Jos et halua tehdä mitään korjausta, valitse ohita kerran. Tarkistin etsii tämän jälkeen seuraavaa mahdollista virhettä. EU-tarkistin sisältää keskeisiä suomenkielisiä EU-termejä. Lingshot Proofreader for EU Language on kehitetty yhdessä EU-asiantuntijoiden kanssa ja sitä on testattu käännös- ja kirjoitusprosesseissa. Ohjelma helpottaa EU-aiheisia tekstejä kirjoittavien ja kääntävien työtä ja parantaa tekstien laatua. Tämän esityksen lopuksi siirrymme lingshot.fi-verkkokauppaan, josta voit hankkia ohjelman tai vaihtoehtoisesti 30 päivän kokeiluversion. Kiitos mielenkiinnosta!